Mitä tästä tulee, kun te valmistutte? Kaivosmiehiä tai rikastajia. Mitä kaikkea tällä alalla tehdään? Tarkoitatko opiskelussa vai? Niin. Mitä tällä koulupenkillä ja... No siitä lepposaa, että ei tarvitse vähän koulupenkillä, vaan mennään tuonne laboratorioon ja siellä sitten rikastetta ja jaetaan. Tehdään kaikkea tyypillistä. Miksi te olette hakenut tänne? Tällä alalla. Tämä oli kiinnostavaa alaa ja työtä luultavasti on sitten, kun valmistuu. Mikä siinä on ollut kiinnostavinta? Varmaan se, että mahdollisesti pääsee joskus reijättelee jotakin. No onko opiskelu ollut semmoista, kun te odotittekin, kun te haitte tänne? On. Lepposta ja ei ole semmoista yläasteopiskelua, että on koulupenkillä. No onko ollut positiivisia yllätyksiä? No ei sinänsä yllätyksiä ole, kun tutustuttiin aika hyvin tähän silloin. Käytiin tutustumassa. No, sitten kun täältä valmistuu, niin mistä niitä valmistuneita voi bongailla tuolta työelämästä? No niitä kai löytyy kaivoksilta ja sitten löytyisikö niitä tuolta tietohommista myös ja vastaavista. No minkä tyyppiselle ihmiselle te suosittelisitte tätä kaivosalaa? Henkilöille, joilla jatkaa pelkää likaantumista ja semmoista karskea meininkiä. Pystyy yksinäiseen työhönkin tarvittaessa. Niin. No onko jotakin semmoista, mitä pitää ottaa huomioon, kun tänne alalle hakkee? No mieluuteen ei mitään pölyallergioita tai semmoisia. Ja astma on kanssa aika paha olla siellä. Siellä kuitenkin pölisee jonkun verran. No tarviiko osata jotakin etukäteen, kun tänne tulee? Ei. Kaikki opetetta. Niin. No olisiko jotakin semmoista asiaa, mistä olisi hyötyä, kun tänne hakee, että jos osaa jotakin etukäteen? Tietenkin erilaisten työkoneiden ajaminen ja... Käytännön taito. Itseämistä. No mikä on ollut parasta tähän mennessä teidän opiskelijoiden aikana? Varmaan simulaattoreilla ajaminen, se oli mukavaa.